Olen Jake Aalto, Aalto henkilöstöpalveluiden toimitusjohtaja. – 2010, kun tämän Pitifan kanssa tehtiin tämä sopimus, niin meillä oli yritys kasvoi nopeasti ja palkattiin uusia toimihenkilöitä lyhyen ajan sisällä siinä aika paljon, niin Pitify tarjosi tämmöistä hyvää ratkaisua tämmöisenä IT-puolen kokonaispalvelun tuottajana. Ja yhteistyö on sujunut kyllä aivan mutkattomasti. Me ollaan ulkoistettu käytännössä kaikki IT- ja laiteasiat Pitifylle. Ja tehdään myös paljon muuta yhteistyötä, muun muassa tämmöisiä yhteisiä markkinointi- ja verkostotapahtumia. Merkittävimmät hyödyt on varmasti se, että pystytään itse keskittymään siihen meidän omaan bisnekseen. Ja Pitify hoitaa meille nämä kaikki IT-puolen ja laitepuolen ratkaisut, että meidän ei oikeastaan tarvitse tehdä sen puolen asioista oikeastaan yhtään mitään. Eli he toimii tämmöisenä meidän yrityksen IT-asiantuntijana. Ehdottomasti suosittelisin Pitifytä myös muille yrityksille ja varsinkin tämmöisille kasvuhakuisille yrityksille. He on oma alansa edelläkävijä ja siitä saa semmoisen hyvän tsemppaajan myös siihen omaan liiketoimintaan.